No niin, Jumalan rauha meille kaikille. On ihana tänä iltana me kuulla. Meillä on sellainen organisaatio Suomessa. Jumalan rauha teille kaikille. Nyt väga hea on, suuren verran on siinä ollut. Meillä on sellainen organisaatioon Suomessa. Joka sanotaan, että se on täyden evankeliumin liikemiehet. Se on täysin evankeliumiset äärimmäiset. Ja täytyy sanoa, että tänä iltana kun olen kuullut, ja tämä õhtu, kun mä olen kuullut tätä rakasta veljääni, kallis vända, niin täytyy sanoa, että se on täyttä evankeliumia. Siis peab ütlema, että se on täys evankeelium. Eli kaikki se, mitä Jumala sanassa on julistanut. Kõik see, mis Jumala oma sanas on kuulutanut. Niin se on tullut julki tänä iltana. Se on tullut esille tänä õhtu. Amen. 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 Ja minäkin olen pahoillani siitä, että minä en osaa teidän kaunista kieltä. Mä vapautan sen perästä, että mä en osaa teidän kaunista kieltä. Yksi versio osaa. Yhä osa osaa. Aga suurin neist on armastus. Aga suurin neist. Amen. Amen. Se on Raamatun lause. Se on Biibli säilyn. Joo, amen. Tässä veljeni aloitti kokouksen tänä iltana, ymmärsin näin, että Venta alustas teenistus niimoodi, nagu ma mõistan. Sillä sanalla, mikä Raamattu sanoo, että missä kaksi tai kolme on koolla hänen nimessään. Kus kaksi või kolme on koos tema nime. Niin hän on heidän keskellään. Siis tema on tätä keskellä. Ja siksi tässä on eräs laulu. Ja jos me uskomme, ja kun usumme siihen sanaan, että hän on meidän keskellä, että on meidän keskellä, niin silloin me voidaan yhtyä tähän lauluun myös. Siitä voi yhdessä laulaa. Jeesus on täällä, Jeesus on täällä, Jeesus Nasaretista on täällä. Jeesus on täällä. Ja varmaan saan, kiitän ne saan, kiitän ne saan, kiitän ja varmaan saan. Sitten on eräs toinen laulu, en tiedä onko täällä sitä laulannut. Se on norjan kieltä käännetty. Siinä on yksi laulu, se on tulkittu norjan kielestä. Mutta sain eräänä päivänä suomalaisen käännöksen siihen. Ja mä yhden päivän sain siis suomenkielisen tölkkiselle laululle. Ja yritän sen laulaa vielä meille kaikille. Ja mä yritän sen laulaa, jos meidän kaikille. Mikä arvo ja rakkaus, et taivasta tuli pelastus. Kertoa voi vain Golgata, siellä kukistettu on kuolema. Sen kertoa voi vain Golgata, siellä kukistettu. Aset riisuunut voittaja, pois hallituksilta valtaan. Nyt kaikki valta on
sillä enää ole Betesdaa, et sairaat sinne vois sukeltaa. Se Jeesuksen ullos oi, niin otta sielussas kiitos oi. Hän vapaaks osti sun verellä ja täyttää siino vielä hengellä. Mainitsi tässä siitä luusta, mikä otettiin siitä miehen kyljestä. Vent Keijo mainitsi sellaista luusta, missä voettiin sieltä vennä kyljestä. Ja minä halusin jättää sinulle sen ajatuksen, että Jumala oli tehnyt savesta sellaisen ihmisen muotoisen olemuksen. Ja mä tahaksin jättää sulle sellaisen mõtte, että Jumala teki siis savis sellaisen ihmisen kujukaan. Ja se makasi siinä hänen edessään liikkumattomana. Ja ta oli siis tema ees niimoodi liikkumattomana. Mutta sitten yksi kaksi hän päätti, että minä puhalan siihen henkeen. Ja siis äkitselt ta otsustas, että ma puhun oma vaimusina. Ja hän menee hänen luokse ja puhaltaa. Ja ta läheb tema juurde ja puhub tema sisse. Ja sillä puhaluksella lähti aivot toimimaan. Ja selle puhumisega siis hakkas aivot toimimaan. Sydän lähti toimimaan. Sydä hakkas töötamaan. Kaikki jäsenet alkoi toimimaan. Kõik liikmed hakkasid liikkuma. Siitä tuli ihminen. Sellest sai inimene. Täydellinen ihminen. Täiuslik ihminen. Halleluja. Halleluja. Amen. Siinä ihmisessä ei ollut mitään sairautta. Sellest ihmisessä ei ollut mingit haigus. Ei minkäänlaista vajavaisuutta. Ei mingisugust puudulikust. Se oli aivan täydellinen olemus. Se oli täiuslik olemus. Ja se sama puhallus on voimassa vielä tänä päivänä. Ja se sama hingus on toimimassa ka tänä päivänä. Olin äskettäin tuolla Espanjassa. Me olimme just hiljuttiin Espanjassa. Ja sen matkan aikana mun perhepiiri. Ja siis selle reisi ajal siis minu perekond. Niin syntyi pieni tyttö. Syntis väike tüdruk. Ja minä ajattelin, että voi mahtavaa, että ajatella, että yksi, kaksi, tällainen ihminen, pieni olento, hän saa kokea sen saman puhalluksen voiman, mikä ensimmäinen ihminen sai kokea. Ja mä mõtlesin, että vaatakin kun hämmastav se on, että se väike ihminen, kes syntis, saab kokema seda sama hingust, mis syntis siis, kui esimene ihminen Eli niin kuin tässä veljeni sanoi, hän, Jeesus Kristus on sama tänä päivänä. Ja niin kuin veljeni ytlesi, että Jeesus Kristus on eile, tänä ja igavesti sama sukuna. Mutta on eräs asia, mikä on viime aikoina erikoisesti puhutellut mun sydäntäni. Kui on yksi asia, missä on viimastel aegadel minun sydämen vastu rääkinut. Ja se on se, että sinä ja minä. Ja se on se, sinä ja minä. Me elämme tämän maailmankaikkeuden viimeisiä hetkiä. Ja me elämme selle maailma ajastu viimeiset hetkiä. Me elämme niitä hetkiä, jolloin Jumalan sanan mukaan Jeesus saapuu noutamaan pian omansa. Ja me elämme selles ajas, kus Biblin järgi siis Jumal tuleb omadele järgi. Ja Jeesus hän huusi meidän aikamme. Ja Jeesus hyydis meidän aikaa. Te ymmärrätte, että Jeesus hän on iankaikkisuudesta.
Te muistatte, että Jeesus on ikana. Hänellä ei ole alkua eikä ole loppua. Ja ei ole tämä alkusta eikä loppua. Ja hänen näköpiirinsä se kattaa koko maailman historian. Ja tämä siis se näkemisvoima kattaa koko siis maailman. Ja kun hän kerran oli siellä Jerusalemissa. Ja kun ta korta oli Jerusalemassa. Niin siellä opetuslapset alkoi kysymään häneltä, että milloin, mitä se, koska sinä nyt oikein tulet? Ja siis tämä jyngi takkasi kysymään, että mitä sinä siis takaisin tulee perhekorraan? Niin hän sanoi, että hän antoi merkit niille. Hän antoi siis neitä merkitä. Ja hän tuli pitkä lista tapahtumia, mitkä tapahtuu. Ja siis tuli pitkä nimenkirja siis neitä synnyisiä, missä saavat synnymään. Ja siinä yhteydessä Jeesus sanoi näin, että kun te näette. Ja selkä se on siis, että yhteydessä, kun te näette. No mitä ne piti nähdä? No mitä siis oli vaja nähdä? No siinä oli muun muassa nälänhätä on monessa paikassa. Ja siellä on nyt nälänhätä pitkin puolella. Sitten siellä on sotaa. Ja sajat. Ja sitten siellä on sanomia sodista. Ja siis on nyt sanomit sodatesta. Ja sitten tulee maanjäristyksiä. Ja siis maavärinät. Mitä me ollaan tänään nähty? Mitä me olemme siis tänään nähnyt? Me ollaan nähty kaikki nämä ja Jeesus sanoi näitä, kun te näette. Me olemme kaikki näitä nähnyt ja Jeesus ytis, kun te näette. Niin mitä meidän pitäisi tehdä? Siis me peaksimme tekemään. Hän sanoi, että nostakaa silloin katseen. Siellä on tystki oma pilkki ylös. Nostakaa silloin katseen. Tästä oma pilkki ylös. Syynä, koska teidän lunastuksenne hetki on lähellä. Siis teidän lunastuksen hetki likinä. Se on lähellä. Se on lähellä. Amen. Amen. Ja tähän myöskin halusin tuoda oman todistukseni, kuinka Jumala tekee luoa uutta. Ja mä tahtsin siihen juurta tuoda oman tunnistuksen, kuidas Jumala luo uutta. Eräässä kokoustilaisuudessa kerroin, mitä Jumala oli tehnyt minun sääriluussani aikoinaan. Ja yhdessä kokoustilaisuudessa jakasin, mitä Jumala oli tehnyt minun sääriluussa. Minä olin jäänyt kuorma-auton alle. Mä olin jäänyt vio-auton alla. Ja silloin olin 8-vuotias poika. Ja mä olin siis 8-aastainen pois. Ja kuorma-auton takarenkaat ajoi mun jalan ylitte. Ja vio-auto siis takumista rattat sõitsid mun jalgadest üle. Ja tämä sääriluu meni pieniksi paloiksi. Ja se sääriluu läks väikesteks tykkiseks. Ja sitä yritettiin 3 viikon ajan saada kasvamaan jotenkin kiinni. Ja siis 3 nädalan jooksul seda yritettiin nagu panna kokku kasvama. Mutta ei onnistunut. Mutta se ei onnistunut. Sitten otettiin kolmas, viimeinen suuri leikkaus. Ja siis voitiin, että siis kolmas ja viimeinen suuri leikkaus või operatsioon. Avattiin koko sääri. Siis avattiin koko säär. Ja sitten sidottiin sellainen hopea langalla nämä sirut kiinni toinen toiseensa. Ja siis sellaisia hopelindiga või teimiga siis seottiin, että ne tykit siis sinna yksteise külge, luu külge. Tämä leikkaus oli maanantaina. Ja se operatsioon oli siis esmaspäeval. Samana iltana minun äiti meni kokoukseen. Ja samalla juttu minun ema läks siis koosolekulle teenistusse. Ja hän vei rukousliinan sinne. Ja ta viis siis palverätiku sinne. Ja sitten kun kokous oli loppu. Ja kui teenistus oli lõppenud. Ja se liinan puolessa rukoiltu. Ja selle palverätiku eest oli palvetatud. Ja niin hän seuraavana päivänä, tiistaipäivänä, hän tuo sen sairaalaan. Ja teisipäivän siis ta päivän jooksul ta töis siellä haiglassa. Ja polvistuu siihen minun vuoteni äärellä. Ja põrvitas siis minun vuoti ette. Ja laskee sen minun säären päälle. Ja paneb siis selle minun siis säären peale. Ja seuraavana päivänä. Ja järgmisellä päivänä. Lääkärit ottaa röntgenkuvat, miten heidän leikkaus on onnistunut. Siis arstit tegid siis röntgenpildi, et vaadata, kuidas nende operatsioon oli õnnestunut. Ja ensimmäinen kuva, kun tulee, niin lääkäri sanoo, ei, kone on rikki. Ja ensimmäinen pilt, mis tuleb, siis nad ütlesid, ei, see aparaat on katki. Ja 16 kuvaa otetaan kiertävät koko sääriluun. Ja 16 pilti võtavad siis igalt poolt, siis keerati seda kaamerat ja sääriluust tehti. Ja
Kaikki kuvat näyttää yhden kokonaisen ehjän luun. Ja kõik pildid näitasid siis terviklikku, tervet luut. Siellä ei enää ollut minkälaisia siruja millään suunnalla. Ei ollut minkisuguseid tykke enam. Ja kun tästä kerron sitten erässä tilaisuudessa, missä oli meidän oikein tunnettu lääkäri. Ja kun mä sellest jagasin ühes teenistuses, kus oli siis seal rahvunkaska siis väga tuntud arst. Hän on maailman kuulu ortopeedi. Ta on maailmas aina kuulus siis ortopeed. Hän on uskovainen lääkäri. Ta on kristlasest arst. Sakari Orava. Sakari Orava. No niin. Ne alkoi kyselemään häneltä, että sano sinä, mitä siinä on tapahtunut oikein. Ja mä hakkasin kysymään käest, no ytle sinä, mis siis on toimunut? Hän on hiljaa pienen hetken. Ta siis mingi hetke on vaikka. Sitten hän sanoo. Ja siis ta ütle. Siinä tapahtui luomisihme. Seal toimus luomisihme. Siinä tapahtui luomisihme. Ihme. Siellä toivuus luomisihme. Ja minun täytyy sanoa, että minulla ei ole syytä epäillä ekspertin lausuntoa. Ja mä pean tunnistamaan, että minulla ei ole põhjusta kahelta ekspertin avauksessa. Vaan se on, ja se on pysynyt voimassa vielä tänä päivänä, te ymmärrätte. Ja se on toiminut ka siiamaani. Niin, kun tosiaan minä olin 8-vuotias, kun se tapahtui. Mä olin 8-aastainen, kun se juhtus. Ja nyt on pikkasen tullut jo ikää sen jälkeen. Ja nyt se on siis ikä on siis tullut juurta. Ja luu on pysynyt paikalla ja auttanut ja toiminut täysin hyvin koko ajan. Ja luu on oma kohdalla ollut ja toiminut väga hästi sen ajan jooksul. Että tällainen Jeesus meillä on tänä päivänä. Sellinen Jeesus on meitä tänä päivänä. Hän tekee ihmeitä ilman määrää. Tämä teet ilman hulkatta ihmeistä. Ja hänen toivonsa on, että me tässä, jotka olemme tässä ajassa ja uskomme häneen. Ja tema soov on, että me, kes me olemme sellaisessa ajassa ja usumme temassa. Että hän saa meidät liikkeelle sielujen voittamiseen. Että saaks meitä panna nagu liikvele hingede võitmiseksi. Aina on ihmisiä, jotka odottavat ja kaipaavat, että joku toisi tämän hyvän sanoman. Alati on keegi teine, kes ootab, et tooks keegi meille hea sõnum. Tuolla, kerron, että olin Espanjassa, niin siellä yhtenä päivänä. Korda olin Espanjassa yhden päivän. Siinä tulee yksi äiti ja tyttö. Yksi ema ja tema tytär. Ja ne on tanskalaisia. Ja nad on tanskalaiset. Ne oli viimeistä päivää siellä aurinkorannalla. Nad olid viimeistä päivää siis siellä päikiserannalla. Ja sinä päivänä ne tuli meidän luokse siinä, missä me laulettiin ja todistettiin ja kerrottiin Jeesuksesta. Ja siis nad tulid siis meidän juurde sieltä, kus me siis tunnistasimme ja laulsimme Jeesusest. Ja se loppui siihen, että he molemmat halus antaa elämänsä Jeesuksen. Ja se lõppes sellega, että molemmat tahtsid antaa oma elu Jeesusele. Ja ajatelkaa tämä ajoitus. Ja see ajahetk pange tähele. Viimeistä päivää on siellä. Nad on viimast päeva seal. Ja juuri sinä päivänä meidän pitää tulla sinne evankeliumin kanssa. Ja just sen päeval pidime siis oma evankeliumi, mis nad tulevat. Joo, niin se on, Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä. Jumala arvostaa kaikki ihmisiä. Rotuun, kieleen, ihan kaikkea hän rakastaa. Hoolimatta rassist, keelest, kaikki ta arvostaa. Totisesti, hän on voimainen. Vielä... Tõeliselt ta on väärin. Onko meillä jo kiire tuota laivaa? Ei ole ihan vielä. Okei, otetaan sellainen pieni kuore, mutta viimeksi täällä muistaakseni laulettiin. Me voidaan sen ottaa tuota mustien kielellä. Se on niin yksinkertainen helppo kieli kuin swahili. No miten se niin yksinkertainen? No juu, koska swahilin kieli on siitä ihmeellinen kieli, että se lausutaan niin kuin se kirjoitetaan. Siis swahili kielessä siis häädettäkö se niimoodi, niin kuin kirjoitetaan? Se ja, niin, ja suomen kieli, meidän suomen kieli myöskin samanlainen, että niin kuin se kirjoitetaan, niin se lausutaan. Ja suomen kielessä on ka niimoodi, että niitä kun kirjoitetaan, niin ka öelläkseen. Mielestäni. Amen. Mutta nyt otetaan se yhdessä ja voitte varmaan yhtä se myöskin tulee suomen kielellä kyllä. Kristian, hei, muistas sä sen sanoa sen kolmiloikan, että kun se oli... Niin, sitten oli vielä siinä vaiheessa, kun olin koulussa, niin
kui ma olin koolis. Niin erikoisesti olin sellainen urheilu kuin kolmiloikka. Siis kolmikylpa, missä ma tegelisin koolis käies. Ja siinä ensimmäinen aske tai ensimmäinen hyppy, se ottaa niin kuin kaikkein suurimman painon. Siis ensimmäinen hyppy on siis se ottaa kaikkein suuremman raskuuden. Ja minä aina luotin siihen vasempaan jalkaan enemmän. Ja mä luotin sen vasakkuuden jalalle rohkeammin. Se, joka oli ollut mennyt pirstaleiksi. Ja se, missä oli niin kuin kiltuteksi lähtenyt. Mutta jonka Jumala oli luonut uudeksi. Niin, missä Jumala oli siis uudeksi luonut. Niin, siihen luotin aina enemmän. Ja sellainen mä luotin alatti rohkeammin. No, amen. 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 Amen.